Tosiaan Joona Isotila, Vantaan suun terveydenhuollon liikelaitoksen johtaja. Ja kiitos kutsusta. Tulin puhumaan suun terveydenhuollon ja muun terveydenhuollon integraatiosta ja mitä se on tällä hetkellä Vantaalla, mitä se mun mielestä on tällä hetkellä yleensä, mitä sen ehkä pitäisi olla tällä hetkellä ja mitä sen ehkä pitäisi olla tulevassa sotessa. Ja vähän sivuten sitten samalla myös tietojärjestelmiä siinä samalla, koska kaikki oikeastaan liittyy aika pitkälti niihin. No lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on integraatiotilanne tällä hetkellä Vantaalla tänään 20.10.2016. Eli meillä on siis tosiaan suun terveydenhuollon liikelaitos Vantaalla, joka on eriytetty tämmöiseksi omaksi tulosalueekseen. Ja se jo kuvastaa aika hyvin sitä, että meitä on tosiaan eriytetty tämmöiseksi omaksi tulosalueekseen muusta Sosterin niin kuin toimialasta. Ja miten me sitten kommunikoidaan tämän muun terveydenhuollon kanssa näin niin kuin yleistasolla, niin käytännössä on yhteisiä projekteja, tämmöisiä terveyden edistämisen projekteja, esimerkiksi kohdistettu vanhus- ja vammaisväestöön tai maahanmuuttajia ja tämmöisiä, niistä tapahtuu sitten tämmöistä niin kuin moniammatillista integroitumista ja tietysti kaikki tämmöiset johtoryhmiä ja muiden palaverit, missä sitten vaihdellaan ajatuksia, mutta nekin on yleensä semmoista niin kuin euroajatusten vaihtelua ja statistiikkaa. Sitten meillä on tällä hetkellä myös tämmöinen ASVA-toiminta, joka on varmaan aika monella muullakin paikkakunnalla, eli tämmöinen asiakasvastaava malli, missä on tämmöinen moniammatillinen tiimi, jossa otetaan tämmöisiä paljon palveluita käyttäviä ihmisiä niin kuin tämmöiseen kokonaisvaltaiseen hoitoon. Mutta meillä tällä hetkellä se ASVA rajoittuu siihen, että on olemassa yksi ASVA-ihminen, joka ei ole meidän organisaatiossa, joka ottaa meidän niin sanottuun ASVA-vastaavaan yhteyttä, ja en ole kuullut, että pitkään aikaan kukaan olisi ottanut yhteyttä. Eli aika hiljaiseloa on. No miten siis niin kuin käytännön tasolla se kommunikointi tapahtuu, niin työpaikkaruokaloissa, semmoisilla hoitoloissa, missä on myös terveydenhuoltopaikalla ja sosiaalipuolipaikalla, ja puhelimella voi aina soittaa niin kuin monia kymmeniä, ja itse asiassa yli 100 vuotta sitten on pystytty kommunikoimaan. Ja röntgenkuvia voidaan yhdessä katsoa samasta Navitas-järjestelmästä. Käytännössä tämä jotenkin on aika lapsen kengissä vielä semmoisessa vaiheessa, missä se ei enää saisi olla sitä. No sitten mitä se ideaalimaailmassa pitäisi olla niin kuin ennen sotea, eli tällä hetkellä. Eli mun mielestä suun terveydenhuolto pitäisi olla ihan selkeä osa yleisterveydenhuoltoa. Eli ei niin kuin, tavallaan ei oteta tätä meidän liikelaitosta pelkästään, vaan ihan kaikki semmoinen julkisen puolen toiminta, missä suun terveydenhuolto on omana yksikkönään. Mun mielestä sen ei välttämättä pitäisi olla millään tavalla oma yksikkö. Et se olisi ihan siellä avoterveydenhuollon puolella yhtenä osana, eikä mitenkään erillisenä osana, vaan se henkilökunta on sitä samaa yksikköä, jolloin se olisi niin kuin tämmöinen tavallaan erikoishoidon alue, mutta että se olisi osa sitä. Kun se on aina jotenkin eritetty, sillä on aina oma budjetti, siellä on aina selkeä oma esimies. Mä en tiedä, onko se välttämättä järkevää. Että jos me oikeasti puhutaan tämmöistä integraatiosta ja sen tarpeesta, niin miksi me sitten kuitenkin aina eriytetään se. Ja myös meidän niin kuin johtoporukka, me hammaslääkärit itse myös tavallaan niin kuin halutaan eriyttää se, vaikka me ei kuitenkaan haluta. Musta se on jotenkin hassu ajatus. Missä mä hukkasin tuon? Potilaan tämmöisissä hoitoprosesseissa, niin olisi mun mielestä jokaisessa tilanteessa, kun se on vaan mahdollista, niin olisi aina potilaalla niin kuin tämmöisiä hoitoepisodeja, missä se suun terveydenhuolto on osa sitä kokonaisterveyttä. Esimerkiksi just diabetespotilas, joka on aina semmoinen niin kuin klassinen esimerkki. Että se ei ole tavallaan semmoinen tilanne, missä esimerkiksi potilas hakeutuu diabeteksen hoidossa sairaanhoitajan tai lääkärin pakeille. Ja sitten potilaalle sanotaan, että olisi muuten varmaan fiksu, että se kävi sitten suun terveydenhuollon puolella sitten vielä katsoa, että kaikki on siellä kunnossa, jos joku sattuu muistaa edes mainitsemaan niin. Vaan se olisi tavallaan niin kuin osa sitä hoitoa. Se olisi ihan selkeästi, sillä olisi laadittu oma sellainen prosessi, missä se on osa hoitoa. Jossain päin näin saattaa ollakin, mutta mä en ole kauhean moneen paikkaan törmännyt, missä se olisi. Et jälleen kerran sitä ei niin kuin korostettaisi jonain erillisenä osana, vaan se olisi ihan luonnollinen osa sitä. Saatte sitä tästä ajatuksesta kiinni. Hyvä.
Ja sitten yhtenäinen potilastietojärjestelmä. Et jotenkin tämäkin on niinku ihan käsittämätön juttu, että meillä on suurimmassa osassa kaikista julkisesta terveydenhuollossa ja yksityiselläkin, niin ne on aivan erilliset niinku potilastietojärjestelmät. Et missä vaiheessa on niinku tarvinnut mennä siihen, kun meillä on kuitenkin sellaisia potilastietojärjestelmiä ollut jo pitkään olemassa, mitkä toimii molemmilla puolilla, niin mä en jotenkin niinku tässäkään näe sitä järkeä. No nythän me ollaan sellaista kohti menossa, mutta se tulee vasta tuossa tulevaisuuskatsauksessa. Ja tosiaan mä enää muista, mitä mun pitäisi sanoa, mutta ei se mitään, se tulee varmaan kohta esille. Nyt jotenkin varmaan niin kuin tavallaan siitä, että no se tulee tuossa tulevaisuudessa, mä puhun siitä sitten vielä lisää, mutta tästä koulutuksesta ja asennemuutoksesta, johon tämä oikeastaan liittyy, niin mun mielestä tässä on ihan alun perin menty vikaan jo siinä kohtaa, kun tämä toiminta on niin kuin siirretty pois 1900-luvun taitteessa ihan semmoiseksi niin kuin omaksi toiminnaksi. Et mun ideaalimaailmassa hammaslääkärit ja lääkärit käy saman koulutuksen ja kaikista valmistuu lääkäreitä ja sen jälkeen erikoistutaan hammaslääkäreiksi halutessaan. Et se on tavallaan yksi lääketieteen selkeä osa-alue eikä tämmöinen niin kuin mystinen tämmöinen ihmeellinen väliinputoja, jossa ollaan olevinaan lääkäreitä, mutta sitten kuitenkin kaikkien lääkäreiden mielestä ei olla lääkäreitä. Et se asenne niinku tulee sieltä koulutuksesta ja meidät kasvatetaan myös siihen, että se eriytyminen tapahtuu jo siinä. Et mä jotenkin niinku näkisin semmoisen, että se pitää niinku lähteä sieltä ruohonjuuritasolta kaivamaan sitä ongelmaa, koska sieltä se lähtee sieltä koulutuksesta. No sitten tämä sote-integraatio, miten mä näen tämän niin kuin tulevaisuudessa. No mun mielestä nyt viimeisten tietojen valossa niin tämä revitään vielä enemmän erilleen kuin mitä se on tällä hetkellä. Eli muodostetaan tämmöisiä tietynlaisia peruspaketteja, mitä potilas saa ja potilaalle ehkä annetaan joku seteli, minkä kanssa se voi sitten mennä mihin haluaa ja koko ajan oikeastaan niin kuin sinänsä välttämättä niinkään sitä kontrolloi. Eli silloin tavallaan terveydenhuolto silloin mieltää, että suun terveydenhuolto on ikään kuin tämmöistä niin kuin tämmöinen tuotantolaitos, missä vaan tehdään jotain temppuja ja hoidetaan näitä rutiinomaisia toimenpiteitä. Että se kaikki niin kuin semmoinen itse sairauden hoitaminen jää siitä kokonaan pois ja me ei olla osa enää niin kuin minkään yleissairauden hoitoa, mikä meidän kuuluisi olla. Meistä tulee tämmöisiä niin kuin tehtaita. Ja nimenomaan tämä, että kun jos terveyden edistäminen ja ennaltaehkäisy, niin jos se jää kuntiin, niin ainakin sen rahoituslaskelman perusteella, mitä mä oon nähnyt, niin se raha ei ole kauhean iso, mitä kunnat saa. Mun laskelmien mukaan sillä ei palkkaa edes yhtä ihmistä suun terveydenhuollon puolelta toimimaan. Tämä on kuitenkin se asia, mikä on nimenomaan sitä sairauden hoitamista, eikä se, että me tehdään toimenpiteitä. Siinä kohtaa se on jo myöhäistä. Vähän sama kuin ei hoidettaisi ennalta mitään yleissairauksia, leikattaisi sitä mukaan raajoja irti, kun ne sairastuu. No sitten apotin rooli. Tämä on ehkä vähän semmoinen niin kuin tietynlainen valo tunnelin päässä. Että meillä on edes tulossa semmoinen niin kuin järjestelmä, jossa sekä potilas että ammattilaiset pystyy kommunikoimaan keskenään. Ja me tullaan näkemään, että ketkä ammattilaiset hoitaa potilasta ja minkälaisia hoitoja siellä ollaan tekemässä. Et silloin ehkä tulee semmoinen niin kuin keskinäinen selkeä viestintäkanava ja sekä potilaan että ammattilaisten välillä. Mutta tämä on mielenkiintoista, mikä tämän apotin rooli on ja mikä se rooli on sitten yksityisillä toimijoilla ja mikä se rooli oikeastaan tässä koko maassa. Mutta saa sitten keskeyttää ja kysyä välillä ja muuta, koska tämän piti olla alun perin semmoinen aika interaktiivinen sessio. No, mitä sitten tämä integraatio olisi haave maailmassa? Eli sama asia tuossa, mikä se pitäisi olla jo nyt. Eli se olisi se potilaan suun terveydenhuolto, hoito. Niin se kuuluu ihan samalla tavalla kaikkeen muun terveydenhoitoon kuin mikä tahansa muukin. Että sitä ei tarvitse erikseen sieltä korostaa, kun se on itsestäänselvyys. Ja tässä on ehkä oleellisena se, että ihan kaikille, semmoisetkin, jotka ei niin kuin varsinaisesti kuulu järjestelmään, mutta kuuluu väestörekisteriin, niillä on ihan
ihan rikolvälit. Et se rikolväli tarkoittaa ihmiselle, joka ei koskaan käynyt esimerkiksi statusta itselleen hankkimassa hammaslääkäristä, niin silloin rikol päällä ja se kutsutaan niin kauan, että se tulee sinne paikan päälle. Ja portinvartijajärjestelmä huolehtii, että ihminen näin myös toimii. En tiedä, minkälainen kannustin- tai piiskajärjestelmä tämmöisenä pitää kehittää, mutta kuitenkin sen pitää olla niin kuin selkeä osa sitä hoitoprosessia. Ja tässä on tämä tavallaan, mihin nyt apotti sitten tähtää. Eli selkeästi pitää tulla esiin, että kuka potilasta hoitaa ja pystytään kommunikoimaan eri ammattilaisten välillä ja potilaan välillä ja se on jouhevaa ja helppoa. Tavallaan nyt kun apotin kehitystä on sivusta seurannut, niin kyllähän se tähän suuntaan vahvasti on menossa ja ilmeisimmin jopa vielä aikataulussa. Toistaiseksi. Ja tosiaan palaan myös tähän koulutukseen, että kyllä viimeistään 2019 ensimmäistä niin tulisi lakkauttaa koko hammaslääketieteen peruskoulutus ja siirtää kaikki se opiskelijamäärä lääketieteen puolelle tai ehkä vähän vähempi määrä ja tehdä siitä erikoistumiskoulutus, joka kestää esimerkiksi 3 vuotta ja siitä voi erikoistua vielä 3 vuotta sitten johonkin toiseen spesialiteettiin, jos niikseen halutaan. Et jotenkin meistä tulee mun näkemyksen mukaan tämän sote-integraation mukaan enemmän ja enemmän semmoisia tuotantokoneita. Ja musta meidän pitäisi päästä eroon siitä korostaa sitä meidän lääkäriosaamista, joka ei ole niinku sitä muovitörtsekkeiden tunkemista välttämättä niihin monttuihin, vaan nimenomaan sitä diagnoosin tekemistä, sitä järkevien hoitosuunnitelmien tekoa. Se on mun mielestä se meidän rooli. Et toki siihen voi kuulua se, eikä siinä ole mitään, mutta että ei se lääkärin rooli, niin sitä pitäisi vahvistaa. Ja sitä ihmisten asennemuutosta ja kaikki lähtee siitä, että meidän koulutus myös muuttuu. No, tässä kohtaa mä esitän teille kysymyksiä, että mikä teidän niin kuin, tämmöinen terveydenhuollon integraatio on teidän haavemaailmassa. Mitä se tarkoittaa, jos siinä on jotain muuta, mitä tässä ei ole, tai jos te haluatte totaalisesti tyrmätä se jotain, mitä tässä on? Joo, Seppo Turunen. Asiantuntija hammaslääkäri täältä OPERista. Joo, kiitos Joona jo tähän astisesta. Mä en nyt olisi kyllä tyrmäämässä tässä mitään päinvastoin. Mä aika pitkälti kyllä nyt komppaan noita sun ajatuksia. Ja kun me on tässä kovasti puhuttu ja tietysti koko tämän kanta niin kuin kehityshistoria aikana ja varsinkin nyt tässä viimeisimmässä vaiheessa korostetaan tätä toiminnallista muutosta. Ja jotta me päästään niin kuin toimintamallien muuttamiseen, niin me tarvitaan tietysti ajattelumallin muutosta, koska se on niin kuin edellytyksenä sille, että me päästään sitten taas toimintamalleja muuttamaan ja nyt sitten paremmin myös sitten toteuttamaan tätä integraatiota. Et nyt tietysti jos ajatellaan tätä että mitä nyt suun terveydenhuollon osalta tällä hetkellä tehdään sit liittyen näihin kantapalveluihin. Tässäkin voidaan ajatella, että miksi nyt suun terveydenhuoltoa tässäkin asiassa niin kuin erillisenä sitten tarkastellaan ja meillä on eri aikataulu sit suun terveydenhuollon asiakirjojen niin kuin tallentamiseen tuohon potilastiedon arkistoon. No, tähän tietysti perusteena on sitten nämä tietorakenteet. Meillä on kuitenkin erikoisalakohtaisia tietorakenteita, jotka sitten niin kuin puoltaa tätä ratkaisua. Mutta oikeastaan mä nyt heittäisin vähän palloa sitten sulle takaisin tässä vaiheessa jo. Nyt kuitenkin tämä potilastiedon arkiston ja potilastiedon niinku yhteiskäyttöhän antaa nyt sitten taas niinku periaatteessa uusia keinoja ja mahdollisuuksia sitten myös tähän niinku moniammatilliseen yhteistyöhön. Et meillä on tavallaan nyt sitten jatkossa paljon paremmat mahdollisuudet kuin tällä hetkellä. Mutta miten sä niin kun näkisit, että mihin meidän pitäisi sitten taas kiinnittää huomiota sitten, kun me luomme näitä uusia toimintamalleja ja sitten ihan tietosisältöjäkin, että mitkä olisi sellaisia painopistealueita, jotka sitten niin kun tavallaan edistäisi tämän tiedon hallinnan, potilastiedon niin kun käytön ja käytettävyyden näkökulmasta sitten tämän haavemaailman toteutumista.
Niin, mistä mä niin tavallaan aloittaisin. Vertaan koko ajan siihen apottiin, että aika pitkällehän siinä jo vastataan näihin kysymyksiin, että mitä ne pitää olla, mutta lähinnä musta se koko niin kuin se informaation liikkuminen puolelta toiselle niin kuin sujuvasti ja helposti, että sitä ei tarvitse lähteä kaivelemaan ja etsimään, niin se on jo aika iso askel näissä, että sekä potilaalle että meille kaikille, jotka potilaan ympärillä häärii. Ei siinä oikein muuta kuin se informaation kulun sujuvuus ja semmoinen niin kuin helposti saatavilla olo. Ja on se tärkein asia siinä. Vastasko tämä lainkaan sun kysymykseen? Kiitos kohteliasta nyökkäyksestä. Eikö kellään tule mitään muuta? Mutta lähinnä mua kiinnostaisi ihan mielenkiinnosta tietää, että onko mä yksin niin kuin tämän koulutusmielipiteeni kanssa, että uskaltaako kaikki, jotka on samaa mieltä siitä, niin nostaa kätensä ylös, niin tietäisin kuinka yksin mä oon tässä maailmassa. Ilmeisen yksin. Näin mä vähän... Mutta se voi olla ehkä parempikin tavallaan, että tuoda niinku ehkä sitten enemmän sieltä niinku toiselta puolelta sitä näkymystä, ettei pelkästään hammaslääkärit nosta tai on nostamatta kättä, että se on ehkä ihan hyväkin. No usein niin sanotusti muita, jotka ei ole ammattilaisia. Niin, kyllä saa äänestää. Ehdottomasti se. Aivan mahtavaa. Joo, siis musta se lähtee niinku ihan sieltä pohjalta kaikki. Joka tapauksessa ja niin kuin tästä tämmöisestä niin kuin johtamisjärjestelmästä. Ihan yhtä lailla meillä voisi terveydenhuoltoa johtaa hammaslääkäri tai lääkäri tai suun terveydenhuoltoa lääkäri tai hammaslääkäri tai oikeastaan melkein kuka vaan, joka on asiaan riittävän pätevä. Mutta että me niin kuin halutaan koko ajan sitä integraatiota, mutta silti me itsekin oikeasti eriytetään itseämme. Et jos joku ehdottaa tämmöistä jossain organisaatiossa, että hei, et nyt te menette terveydenhuollon alle, ja siinä onkin vaarana, että siinä käy niin, että sit sitä johtaakin lääkäristä koko juttu, niin kyllä siinä vähän aina nousee barrikaadeille. Mutta ei oikeasti saisi olla niin, että sitten kuitenkin samaan aikaan rummutellaan sitä, että pitäisi integroitua. Musta me ollaan yksi niin kuin lääketieteen erityisala. On ihan samanlaisia, niin kuin, orgaanisia ja epäorgaanisia rakenteita tuolla suussa kuin missä tahansa muuallakin, kiillettä lukuun ottamatta. Joko nyt kuuluu, niin sillä lailla en ota siihen kantaa, että tähän koulutukseen, että... Se voi olla ihan hyvä innovaatio, en ollenkaan sitä. Mutta sillä lailla niin kun lähtisin sieltä sen asiakkaan näkökulmasta, että näen tärkeänä tämä integraatio on ihan samalla lailla, että se on niin kun, sun terveys on yksi osa sitä asiakkaan hoitoa, ja se pitäisi ottaa sillä lailla. Meillä oli tämmöinen, siinä meidän malluautossa oli tämmöinen iäkkäiden palvelu, ja osalta juuri sellainen, että vietiin sinne esimerkiksi palvelukoteihin, tai eri puolella oli tämmöisiä sun terveyden. Ja kyllä se tietyllä tavalla... Niin kun, se toiminta jo integroi sitä osaksi sitä asiakkaan. Ja sitten siinä syntyy myös semmoinen innovaatio, että tänä päivänä vien niin kuin sillä autolla myös lasten, niin kuin vitosluokkalaisille suun terveyskoululle tulevat paljon paremmin sinne tarkastuksiin, kun eivät katoa matkalla koulusta suun terveydenhuoltoon, vaan se auto on siinä pihalla. Niin. Eli sillä lailla näen kyllä, että tämä yhdessä tekeminen ja toiminnallinen integraatio, niin se lisää sitä kokonaisuutta, että ei sun terveys ole poikkeus siitä. Joo, mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja nimenomaan, jos käydään tämmöisiä liikkuvilla yksilöillä just hoivakodeissa ja tämmöisessä, niin tavallaan siinä on sit sitä niin kuin moniammatillista osaamista, ja se on osana sitä niin kuin potilaan perushoitoa. Mutta kyllä tässä jotenkin niin kuin pitäisi nyt edetä hyvin nopeasti. Et tässä on niin kuin integroiduttu varmaan kauan aikaa ennen minua jo. Mutta jotenkin niinku ei se,
semmoiseen ei ole aikaa, jos ei haluta, että tämä kääntyy niin silloin, kun 1.1.2019 astuu voimaan, että me ollaan sen jälkeen vaan semmoinen nimenomaan saan tuotantokoneisto. Että suun terveydenhuoltoa ei mielletä, voin melkein sen luvata, että suun terveydenhuoltoa ei, jos ei mikään muutu, niin nimetä enää sitäkään vähän osaksi terveydenhuoltoa kuin mitä se on nyt, kun potilas saa setelin kouraa, minkä kanssa potilas käy tarkastuksessa ja teettää itselleen pari paikkaa. Vähän niin kuin kävisi autonsa huolattamassa, että ei se, mä näen vähän jotenkin synkkänä tän, ehkä. Johanna Ahde Valvirasta, en mitenkään nyt malta olla, tiedän, että pitäisi olla hiljaa, mutta en mitenkään malta olla haastamatta nyt, kun sanoit, että kyllä integraatiotoimijat sua ei yhtään häiritsisi, jos olisi lääkärisi ja sen hammaslääketieteen yksikön johdossa, niin entäs sitten, kun nythän puhutaan sote-integraatiosta, niin yhtä hyvin siellä voisi olla, ja siellä integraatiohan pitäisi nähdä paljon laajempana tietysti kuin vaan lääketieteeseen. Ja esimerkiksi nyt tämä vanhustenhuollon esimerkki, niin sehän on niin kuin tämmöinen vanhusten hyvinvoimin oleellinen osa, että on sellaiset hampaat suussa, että pystyy syömään terveellisesti. Joo, siis mä rajasin oikeastaan esityksen vain otsikon takia terveydenhuoltoa, mutta nimenomaan se pitäisi olla ihan koko sosiaali- ja terveydenhuolto. Ja en näe mitään estettä sille, niin kuin sanoin, että kuka tahansa voi johtaa, kunhan hän on siihen pätevä. Koulutus ei takaa pätevyyttä. Enkä puolusta tässä itseäni. Joo, mä voisin vielä kommentoida sen verran, että mä en kyllä näkisi nyt mitenkään niin kauhean synkkänä päinvastoin siis tätä tulevaisuutta. Ja nimenomaan ne ratkaisut aika pitkälti löytyy tämän niin kuin tiedon hallinnan kautta ja sitä kautta, että meillä potilastieto liikkuu ja meillä tulee sitten näitä alueellisia potilas- ja asiakastietojärjestelmiä, joissa niin kuin ammattilainen riippumatta siitä, että mitä erikoisala hän edustaa niin voi käyttää sitten näitä potilas- ja asiakastietoja tietysti sillä edellytyksellä, että siihen on sitten oikeus. Että kyllä varmasti tämä niin kuin antaa todellakin sitten ihan uudenlaisia keinoja nyt sitten niin kuin käytännössä toteuttaa tätä integraatiota ja sitä kautta sitten myös niin kuin ihan sen tekemisen kautta varmaan siis uskon, että myös tapahtuu tätä asennemuutosta. Meillähän on tällä hetkellä jo niin kuin periaatteessa, meillä on nämä sairaanhoitopiirikohtaiset potilasrekisterit. Et käytännössä vaan se, että meillä on erikseen nämä suun terveydenhuollon potilastietojärjestelmät ja sitten muut yleisterveydenhuollon potilastietojärjestelmät, jotka molemmat tuottaa samaan rekisteriin sitä potilastietoa. Mutta ihan tällaisista niinku rakenteellisista ongelmista johtuen, niin tiedon käyttö ei ole vielä sit tällä hetkellä mahdollista. Ja sitten on vielä tämmöisiä niinku asenteellisia asioita tässä myös taustalla, että vaikka se olisikin mahdollista, niin sitten erilaisilla käyttöoikeusrajoituksilla turhaan sitten rajataan näitä käyttöoikeuksia. Joo, siis niin kuin tuossa jossain kohtaa totesin, niin nimenomaan tämä apotti ja ylipäätänsä nämä tämmöiset yhtenäiset järjestelmät, joista on linjattu, että niitä on korkeintaan se 2-3 olisi käytössä, niin kyllähän ne on semmoista niin kuin valoa tunnelin päässä, just nimenomaan se, että miten se informaatio liikkuu. Lähinnä se, mistä se oma niin kuin synkkyys nousee, on siitä, että kun tämä terveyden edistäminen ja ennaltaehkäisy, joka on sitten kuitenkin suun terveydenhuollon osuus siinä, on aika pieni, ja se eriytetään tästä operatiivisesta toiminnasta. Niin silloin, jos otetaan sellainen esimerkki, että pitäisi johtaa tämmöistä yhtiöä, joka tuottaa suun terveydenhuollon palveluita, niin se on aika epäonnistunut toimitusjohtaja, jos se keskittää euroakaan siihen terveyden edistämiseen. Ja tämä on niin kuin taas tavallaan se mun henkilökohtainen pelko, että se jää pois sieltä, koska se on semmoinen, ei silloin tarvitse enää oikeastaan välittää siitä, että mikä se vaikuttavuus on. Riippuen tietysti siitä, kuinka tarkat mittarit sitten laaditaan, kun sote tulee, että ne on oikeasti asiakkaan nähtävissä. Mutta ei me loppujen lopuksi tiedetä, mikä asiakas kiinnostaa, kiinnostaako asiakas hinta vai kiinnostaako asiakas, tai totta kai kiinnostaa ja kiinnostaa hoidon saatavuus ja kuinka paljon sitten loppujen lopuksi se vaikuttavuus, jos asiakaspalautteet on esimerkiksi positiivisia. Tähän pätee se vanha sanonta, että potilaan voi vaikka tappaa, jos sen tekee ystävällisesti. Eli
tämä on, niinku, on se pelko, kun se varsinainen sairauden hoitaminen suun terveydenhuollosta otetaan kokonaan veke siitä operatiivisesta toiminnasta. Tai niin, jokainen järkevä toimitusjohtaja yrityksessään tekee, jos haluaa tahkota yrityksellään voittoa. Niin silloin vaan suoletaan sitä toimenpidettä toimenpiteen perään. Et ainoa, mikä tässä nimenomaan on sit vähän se valotunnelin päästä integraation osalta, on tämä niinku tietojärjestelmä. Mutta muilta osin niin se itse sairauden hoitaminen ja se niinku potilaiden neuvominen ja semmoinen, mikä kuuluu siihen kokonaisuuteen, niin mä jotenkin pelkään, että saattaa kadota. Toivottavasti olen väärässä. Se on ihan täysin mahdollista. Mä aika usein väärässä. Mun täytyy vähän kommentoida tähän, kun on ollut siellä Vantaalla kehittämässä tämmöistä ikääntyneiden keskitettyä neuvonta- ja palveluohjausyksikköä, niin suun terveydenhuolto oli siinä ensiarvoisena tärkeässä asemassa ja heidän kanssa tehdään siellä yhteistyötä, että jos et sitä aikaisemmin nyt tiennyt, niin nyt sitten sait sen tiedon. Ja siellähän on Vantaalla kaksi näitä yksiköitä, että samalla tavalla kuin Exotessa mennään, niin myös Vantaalla. Ja kommentoin tähän nopeasti, että meillä on meidän terveydellistämisen erityisasiantuntija äitiyslomalla ja palaavasti joulukuun vaihteesta. Suokaa anteeksi. Ei muuta kommentoitavaa. Mulla oli tässäkin tämmöinen kysymys, mutta aika hyvin tässä on niinku kyllä vastattu. Mutta ei mulla ole oikeastaan mitään muuta sanottavaa. Toivottavasti tämä herättää edes jonkunlaisia ajatuksia ja kiva, että tuli vähän keskustelua. Kiitos. Kiitoksia Joonalle. Ja tähän vielä mahtuu yksi kysymys. Kuka ei enää uskalla kysyä enää yhtään mitään. Kiitoksia sulle oikein hyvästä esityksestä ja pidit meidät kyllä hereillä näin iltapäivästä. Joo, kiitoksia. Seuraavana sitten Kelan puheenvuoro ja Aki Kokkinen, ole hyvä.